lääkärille, niin se, kaikki olisi hyvin. Mutta ei. Ja se ehkä pelkää myöntää, mitä tapahtuu, jos hän menee sinne, jos hän saa tietää, miten oikeasti asiat on, mikä on niin kuin se tilanteen vakavuus. On tosi turhauttava tilanne sille, joka näkee, niin kuin, että hei, apu olisi lähellä. Samalla tavalla niin sellainen ihminen, joka ei tiedä olevansa sairas, joka ei ymmärrä olevansa syntinen Jumala edessä. Mitä sille armo merkitsee? Eihän se niin kuin, armo on vain niin kuin, joku ehkä kiva apu, mutta ei, sillä ole, niin kuin, ei se ole sellainen elinehto. Sellaisille ihmisille niin se on niin kuin, että hei, so what? Mutta sellainen ihminen, joka ymmärtää olevansa syntinen, joka ymmärtää, että hänellä on velka Jumalan edessä, niin sellaiselle ihmiselle armo kelpaa. Ja nämä asiat on niinku se, mistä pääsiäisessä on syvimmiltään kysymys. Oi rakkain Jeesukseni, pinattu verinen, jos särkyy sydämeni, kun tuskas muistelen, sua taivaan kunnialla ylhäällä palveltiin. Nyt orjan tappuralla pääpyhä kruunattiin. Kuinka Herra taivaan säikähty sieluni, kun kärsimäsi vaivaan on syynä syntini, kuoleman synnin orja vain vihan ansaitsin. Ristisi tähden kurja, sain armon kuitenkin. Nyt kiitos haavoistasi, syntisten ystävä, on ristin kuolemasi minun. Sinun kuolemasi on minun voittamani.
tells me that I am his own. And the joy we share as we tarry there, none other has ever known. He speaks and the sound of he bids me go through the voice of woe. His voice to me, his calling. And he walks with me and he talks with me. And he tells me that I vain yksin Jeesus, hän mulle riittävi. Vain hänen luonaan tyynty sydämeni. Vain luona ristin hiljaa partoen. Saan kaiken hältä, mä mitä tarvitsen. Vain luona ristin hiljaa partoen, saan kaiken hältä, mä mitä tarvitsen. Kuin virva tulten tuo liekki häilyvä, on täällä on. Vois rientää hetket onnen päivien, vain Jeesus antaa voi onnen ainaisen. Vois rientää hetket onnen päivien, vain Jeesus antaa voi onnen ainaisen. Vain Jeesus riittää, kun kaiken peittää yö. Ja
sydän tuskan täyttämänä lyö, kun kuljen kautta korven pimennon. Vain Jeesus riittää, hän yksin luon ainoa. Kun kuljen kautta korven pimennon, vain Jeesus riittää, hän yksin. Vain Jeesus riittää, kun myrskyt raivoaa ja aallot uhkaa purren upottaa. Oi auta Herra, huudan tuskassain. Hän tyyntää myrskyn, kun on mun purressain. Oi auta Herra, huudan tuskassain. Isän kotiin muutan ihanaa. Kun me puhutaan pääsiäisestä, niin oikeastaan me puhutaan kahdesta pääsiäisestä tai sellaista niin kuin jatkumosta niiden välillä. Se ihan ensimmäinen pääsiäisateria, se vietettiin Egyptissä noin 1300 vuotta ennen Kristusta. Ja israelaiset oli silloin siellä, he oli siellä orjuudessa. Ja ensimmäinen pääsiäisateria, mikä vietettiin Jumala niin kuin sääti sen ja Mooseksen kautta kertoi, että teidän pitää viettää tämä pääsiäisateria talossanne. Teurastaa karitsa ja sitten se pitää syödä siellä talossa ja sitten sen karitsan veri sivellään niin kuin ovenpieliin siinä talossa. Ja sitten sinä yönä niin kulkee tuho siellä Egyptissä, mutta jokainen, joka on sen karitsan veren niin kuin siellä oven takana, siellä sen veren suojassa, niin on turvassa. Eli ulos ei ollut silloin asiaa sinä yönä. No sitten mennään niin kuin paljon eteenpäin ajassa. Sitten mennään jälkeen Kristuksen noin 30. Ja sitten ensimmäinen se uudenlainen pääsiäisateria, mikä oli niin kuin ihan siis tämä perinteiseksi muodostunut pääsiäisateria, mitä juutalaiset vietti, oli sitten jo viettänyt siis satoja sotoja vuosia. Niin Jeesus ja opetuslapset viettivät sitä. Ja siis siinä oli sitten tullut tavaksi se, että siinä on isäntä, joka kertoo, mitä sitten siinä on siinä pöydällä ja miksi me syödään tätä ja minkä takia me vietetään tätä. Ja isäntänä tässä oli Jeesus. Ja sitten siinä oli se happamaton leipä, mikä pitää olla, ja sitten se viini. Sitten siinä ei puhuta siinä tekstissä mitään siitä karitsasta siinä pöydällä. Ja mä sanoisin, että tässä meidän huomio on hyvä kiinnittyä itse asiassa siihen karitsaan, joka ei ole siinä pöydällä, vaan joka on siinä pöydän ääressä. Eli isäntä itse,
Jeesus Kristus on se karitsa, joka teurastetaan, joka annetaan, joka tapetaan ja jonka veri vuodatetaan niin, että nyt ja paljon totaalisemmin kuin silloin aikaisemmin, niin nyt jokainen, joka menee sen veren suojaan, niin on todella suojassa. Ja siihen suojaa meidän, niin kuin, meidän todella tarvitsee mennä. Et se ei ole vaan sille, että me katsotaan, niin kuin, että okei, että kiva, että ollaan tapahtunut joskus hyvä meille ehkä. Vaan sen uhriveren suojaan, siihen me saadaan mennä ja siihen meitä kutsutaan, koska se on se, joka meidät pelastaa. Tähän samaan mä oon laittanut oman elämäni tämän varaan, tämän yhden kortin varaan, mulla ei ole mitään muuta korttia. Tämä on se veri, jonka suojaa mä laitan elämäni ja mä kutsun myös sua tekemään sen. Tämä on sitä pääsiäistä. Kaikki palvokamme salaisuutta Kristuksen. Hän on tullut keskellemme, väisty huolimallinen. Kristus täyttää kunnia. Ihmiseksi tänne syntyi, kuningasten kuningas, itsensä nyt meille antaa, Jeesus Herra laupias, taivaan leipä. Murtaa kaikki valtias. Amen.
tule luokse Jeesuksesi, tule aivan sellaisena, ilman rahaa, ilman hintaa, kaikki sulle annetaan. Verellään sydämesi tahtoo pestä puhdistaa, isän eteen saastatonna voidakseen. Ainoakaan pois se heitä, tulkaa kaikki huutaa hän, kaikille hän tahto antaa autuuden ja elämän. Pyhäkuuri ja syntis parka, hänen aina hänen haavoistansa turvallisena asustaa. Kuuntele siis sanaa Herran, ilmoitusta autuuden, älä korviasi sulje, avaa ovi sydämen, valmista on kaikki sulle, Jeesus itse vahuttaa. Tämä kappale kertoo siitä, kun vanha juutalainen Simeon mies saa tavata Messiaan. Vaikka Messias tässä kohdassa on vielä pieni vauva, mutta Simeon tietää, että on Messias, koska Pyhä Henki on hänelle ilmoittanut. Ak elecha ad matai, re'ena et zarat amcha, et rachamecha al tichla. Sukkat David matai takum, machut David matai tashuv, ave shalom le'Israel. Yad Mashiach ve'goel. Be'chatzrotecha b'tfila ra'iti et Yeshuatcha tinok chach b'zro'ot imo. Eret Israel amo, shalom betzedek olami, or lecha ireinei goyim, baruch hayeled el gibor, shebemoto yikra.
שינתה את הבטחתך. האור מאיר לכל אדם, מתנת החסד לעולם. ככלות כוחי בבוא יומי, בחסד תקבל אותי, ובתקווה זאת אחכה עד שאת יופייך אראה. ככלות כוחי בבוא יומי, בחסד תקבל אותי, ובתקווה זאת אחכה עד שאת יופייך kysytkö palvelushintaa? Kysytkö kuinka kannattaa? Nousetko vastarintaan? Ellet ajassa arvoa saa? Riittääkö, että saat olla Jumalan vainiolla? Riittääkö, että saat olla Jumalan vainiolla? Mikä on vaipuvat tähkäpäät, päivä jo painuu pitkyöhön, illan hämyssä vielä näet. Korottaa kortta arasti hiljaa, korjata Jumalan viljaa, korottaa kortta. Liian korjata Jumalan viljaa.
tämä Jeesus, joka kuoli ristillä pitkänä perjantaina, niin hän myöskin sitten nousi ylös kuolleista ihan aikuisten oikeasti kolmantena päivänä. Ja sen takia meillä on toivo. Sen takia tähän sekä kantoristillä meidän synnit, meidän kaikki, meidän, koko se meidän velkamme, hän otti sen päälleensä. Niin sen takia, että hän nousi kuolleista, niin nyt sitten kuolemalla ei ole viimeistä sanaa enää. Ja jokainen, joka laittaa turvansa häneen, jokainen, joka laittaa turvansa hänen verensä suojiin, niin saa iankaikkisen elämän. Ja se on semmoinen iankaikkinen elämä, joka ei ole vaan sitten kuolemarajan toisella puolella, vaan se on tässä jo. Se on tietynlainen elämä. Se on sellainen ikuinen elämä, joka tässä jo vaikuttaa. Ja tosiaan sitten kuolemarajan jälkeen myöskin. Kuolemalla ei aina viimeistä sanaa. Niin kuin Jobin kirjassa sanotaan Jumalasta, että viimeisenä hän seisoo multien päällä. Minä tiedän lunastajani elävän. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää sua oikein lämpimästi siitä, että sä oot ollut mukana meidän kanssa tässä. Että me ollaan saatu olla sun kanssa tässä näin. Kiitos sulle. Ja tämä viimeinen kappale, nyt me ollaan tultu sitten siihen kohtaan, että karitsa, joka oli siis uhrattu, joka kantoi meidän syntimme ja joka myöskin nousi kuolleista, nyt hän istuu valtaistuimella. Ensimmäinen ja viimeinen Jumalamme on ainaisesti elävä kirkkaus loputon. Yksi vanhimmista alkoi puhua ja kysyi minulta, keitä nuo pitkiin valkeisiin vaatteisiin pukeutuneet ovat? Ja mistä he ovat tulleet? Minä vastasin hänelle, Herrani, sinä sen tiedät. Hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka tulevat siitä suuresta ahdistuksesta. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Sen tähden he ovat Jumalan valtaistuimen edessä ja palvelevat häntä päivät ja yöt hänen temppelissään. Ja hän, joka istuu valtaistuimella, levittää telttamajansa heidän ylleen. Ei heille enää tule nälkä eikä jano. Aurinko ei satu heihin, eikä mikään helle. Sillä karitsa, joka on valtaistuimen keskellä, paimentaa heitä ja johdattaa heidät elämänvetten lähteille. Ja Jumala pyyhkii pois kaikki kyynelleet heidän silmistään. Henki ja morsian sanovat, tule. Joka kuulee, sanokoon, tule. Ja joka janoaa, tulkoon, ja joka tahtoo, ottakoon lahjaksi elämän vettä. Kunnia on Jumalan, häntä palvokaa. Kaikki maa nähdessä. Ensimmäinen ja viimeinen Jumalamme on ainaisesti elävä kirkkaus loputon. Kunnia on Jumalan, häntä palvokaa. Kunnia on karitsan,
kaikki maan nähdessään.